uusi rahapelivideo ja nyt pelataan, nyt on tossa 10 panksia. Nyt lähtee! Yes! Jackpotti, yes! Ja nyt vastaanjoin pannukakkuari iltapalaksi. Nyt tulee linja voittolinjalle. Nyt tuplataan. 160 nyt lähtee. Päätä. Viis, nyt se osuu. Nonni, nyt ruvetaan pelaamaan. Otas tuo bonuspeli. Bonuspeli. Yes! No vielä lisää pannuja, no 2. Onhan sekin jotain. Nyt lähtee, ampu tulee. Anna toi. Ei, voi vittu. Tää on maailman surkein. No. En tuplaa mitään 10 euroa. No 5 euroa noin. Onpa se noin. Yes. No 20, nyt se osuu pääkalloon, 100 varmasti. Ei oo. 60, 80. Nyt ruvetaan pelaamaan. Step by step, Maisteri Club. Yeah! 20. Nyt kuvataan vähän pidempää videota. Nonni, se oli siinä. Nyt tulee kirjaa vielä lisää. Nyt antaa, mitä rupeaa antamaan? 20 parat päälle, kyllä tiukkaa peliä. Red, yellow, black, blue, orange. Hola, que pasa? Muy bien. Hola, que pasa? Muy bien. La crazy. Oi vittu. Kuvaan puolen tunnin videoon, pelataan vähän lunaa. Tää bonuspuntti, jos yritetään saada iso rahasummia ulos. Laittakaa niitä videoita toinen, voisin pelaa oikeastaan vois laittaa oikeetakin rahaa. Tää on nyt leikkirahaa, vai onks tää oikeeta rahaa? Hola que pasa, muy bien. Annan bonuspeli vielä yhden kerran, kyllä se antaa sen vielä. Nyt tulee!
30 lähdetään tuplaamaan. Nonni. Step by step maisteri club. Ja äsken mä sain pannukakkua. Pancakes. Crispy Lady Woman pancakes. No niin, 100 €. Nyt tulee, se on kumminkin pääkallo. No mistä arvasin, että osuu pääkallolle, nyt osuu siihen. Lunaa pelataan vähän. Otetaan tunnin mittainen video. Step by step maisteri club. Swingin laavaplaneetta, swingin uimanmaisteri. Vielä, ei. No 2. Nyt anna se. Anna toi. Ei. Voi, ei. No, anna nyt rahaa, ei tää anna mitään. No 10 €, hikinen 10 €, voi kivespuulit. Kivespallit. Nonni, step by step meister club. Ja mä sattuu haaranimusi, jolla on ihan saatanamainen kusihätä. Nonni, ei tää anna mitään isoa rahasummaa. Nonni, se oli siinä. Jes! Parat päälle ja 25 €. Ampu tulee. Jes! Ei. Hikinen 10 €. Huhhuh. Nonni. Mä oon kuvannut siis tätä video on kestänyt 9 minuuttia kestänyt. Jes! Päätyy asti. 80, nyt lähdetään tuplaamaan. Nyt tulee pääkallo. Ja 100 varmasti tuli pääkallo. Päätä! Ei pällinpää. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 18, 19, 17, 16. 16, 19.
No niin. Tää video on kestänyt noin 10 minuuttia kestänyt tää video. Me odotetaan viimeinen tuplaamisesta ja sit laitetaan tää YouTubeen. Mä live-streamaan seuraavaksi live-streamiin voista. Kiitos kun katsoit tämän videon.